Mikä ihmeen huoltoriita? Mun vanhemmat eros ja niille tuli huoltoriita. Eli kun ne ei saanut keskenään sovittua mun asioita, ne päätti mennä oikeuteen. Vanhemmat oli eri mieltä mun asioista ja mä en tiennyt miten olla siinä välissä. Kukaan ei osannut sanoa, miten kauan tää huoltoriita-juttu kestää. Ensin tuomari teki väliaikaisen päätöksen, että vanhemmat tietäis miten toimitaan, kunnes riita ratkaistaan oikeudessa. Sitten meille tehtiin selvitys, jossa työntekijä kävi juttelemassa mun ja vanhempien kanssa molemmissa kodeissa. Mä juttelin sen kanssa myös kahdestaan. Mä sain kertoa mun omat ajatukset, toiveet ja mielipiteet. Työntekijä välitti ne sitten tuomarille. Lopuksi oli sitten oikeuden käsittely. Se on se paikka, jossa kaikki kertoi oman näkökulmansa. Vanhemmilla oli apuna lakimiehet. Mun ei tarvinnut mennä paikalle. Lopuksi tuomari jäi miettimään asiaa ja päätös ilmoitettiin myöhemmin. Tuomarin tärkein tehtävä on tehdä sellainen päätös, joka on lapselle parhaaksi. Erosta saa puhua vaikka chatissa.